Me ollaan täällä koululla. Mäkirannan koulu. Tää on kriipipaikka. Täältä on löytynyt kerran ihmisen luu. Täällä tapahtui kouluampuminen. Ja mun kaveri näki sen. Ja menen käymään tilaa mun kaverin kanaa, sen nimi on Pallokalastaja. Sillä on yli 50 tilaajaa ja niin. Tämä on tosi kriipi paikka. Tää on itse liikuttaja. Paikkana on kriipi. Se asia, jos sä näet sen täällä. Kommentoikaa, jos löysitte sen täältä. Ja nähdään seuraavassa kriipis paikassa. Se olisi